rakennettu pikkusen. Aika paljon puuta saanut kerätä. Mulla on tälläkin hetkellä näin paljon mukana, niin rakennettu siltoja. Ja kun ajattelin, että ehkä pitäisi jossakin vaiheessa ottaa ylöskin, että mitä on tehnyt, eikä vaan tehdä ja sitten, että hei, nyt meillä on maailman valmis. Niin puuta totta kai kerran hemmetisti. Mä tein erillisen paikan sille, ettei tarvii aivan tästä lähiympäristöstä polttaa koko Amazonia maan tasalle. Kalastuspaikan tein, koska mä ajattelin, että olisi niinku AFK kalastaa, mutta sitten mä tajusin, että eihän sitä voikaan AFK kalastaa. Ei se toimi ne klikkerit niin, kun se on vaihteleva väli. Piti tehdä tämmöiset seinät tähän, kun mobit tulee, niin ettei näe. Just tuota ehkä saattaa joku zombin välillä eksyä menemään. Mä ajattelin, että jos laittaisi magmablogit vielä tähän, että se vetäisi. Mutta siis joo, nyt on tämmönen laiturialue. Täällä ei oikeastaan ole mitään sisäänkäyntiä, että pitää keksiä, että miten mä yhdistän tän muuhun baseen. Ja sitten ajattelin tekemään tämmöistä puurunkoa, että niin tekisi tästä pääbeissistä käytännössä. Niin tekisi semmoisen jättiläispuun. En ole vielä yhtään keksinyt designia tai muuta, että ajattelin, että no ainakin tuohon korkeuteen nostaisi nämä seinät. Vaatii aivan helvetisti puuta, junglepuuta. Ja sitten tyyliin tämmönen hattu sillä ja oksia. Tää saattaa olla, että täytyy nostaa tää korkeutta edelleen vielä tästäkin niin leveä, että mittasuhteet näyttää se patteralla oikeat. Jos se on siis liian lyhyt, niin se näyttää ihan altain sieneltä, semmonen kunnon tattisaatana. Ja sitten jos tämmöstä networkia koittanut kehitellä tänne, että olisi niinku puitten välillä, niin kuin puhuttiin yleensä episodissa, näitä, että saattaa mennä välillä ylös alas, mutta ei olisi niinku sinänsä, tai tällä hetkellä ainakin suunnitelmassa, että ei olisi niinku maanpinnalla mitään tieverkkoa ollenkaan, että liikuttaisiin niinku ihan ulkopuitten mukana, puitten pinnoilla. Joo, mä voisin näyttää Dynamapista, mä voin laittaa siihen vielä ton linkin descriptioniin, niin voisin näyttää nyt, että miten tää saari nyt käytännössä, että onko mulla yhtään mitään suunnitelmaa tämän kokonaisuuden suhteen. No niin, nyt ollaan päässyt tänne kartalle. Eli just tämmönen, tää näyttää liian pitkään, mutta niin käytännössä truewords.net kautta Dyno, ihan näin yhdys linkki, mä laitan sen linkin vielä. Eli meillä on täällä on monia meri, niin meillä on just täällä näin tää Junglesaari. Jos miettii, että taisi niinku näin iso tää base, niin ei tällä kovin montaa näin isoja hommia voi olla. Vaikka se näyttää tuolla kartalla, että niinku, toi pelissä näyttää siltä, että tänne olisi matkaa. Mutta ei se loppujen lopuksi ole tästä kovin pitkä matka tänne. Mut siis tyyli, jos tässä on meidän base, niin ehkä vois keksiä jonkun pari tänne ja tuossa on matalikkoa. Nyt tuohon joku ranteurassoitti tyyli. Silta ainakin yksi toho. Toinen saisi olla tonne. Ja mä tykkäsin tästä. Täältä näkyy vielä, että saa 3D-version esiin. Niin tää näyttää jotenkin kamalan siististi menevän tälleen syvältä. Mä tiedän, onko tää joku ravine, joka kiertää tälleen. Että niin tästä tulisi avata kanavan niin tonne luolaan. Ja mahdollisesti terraformaa tästä näin vetämään. Koska tässä on tällä hetkellä maata. Tää jatkuu yhtenäisenä tänne. Ja sitten niinku tossa on kanssa luola. Tai katsoo miten se vaikuttaa. Niin sitten jatkaa tyyliin tänne. Että saisi niinku kunnon kanavan tästä tehty käytännössä. Tää pikkuplantti täytyy käydä putsaamassa. Mä en halua mitään pikkusaari tonne. Tää on se pääsaari. Et käytännössä tästä johonkin tänne asti on niinku mulle vallattu. Voisin käydä laittaa vielä ennen tän julkaisuun tonne joku pikkuplantti, että tästä on koko saari vallattu. Ja näin on käytännössä silleen vapaana. Että jos tänne joku haluaa jotain rakentaa, niin ole hyvä, mutta jos se ei, niin tää näyttää vähän niinku Spannerraatta. Raatta, mikä vitu raatta. Laatta. Tässä on. No niin, todellakin. Niin tästä jossain vaiheessa niinku just semmoisen vedenalaisen ponttoon, niin silloin käytännössä, mitä nyt ollaan viime aikana tehty just Norjaan tehdä. Että se on niinku veden pinnan alla, mutta se kelluu käytännössä silti, että se ei niinku upotettu pohjaa. Se ei ole pohjan päällä, se ei ole pohjaa alla, vaan se on vedessä, että siitä voi mennä laivat sun muut lävitteen, mutta se on vaan siinä keskellä merta. Ja mä ajattelin semmoisen voisi jonkun keksiä tänne, että on niinku Japanin saaret käynnissä yhdessä menemään. Mä en tiedä mitä kontenttia keksisi vielä, mutta kun ei keksi tällekään saarelle tarpeeksi kontenttia vielä, ei oikeasti mitään plääniä muuta kuin nostaa vaan niitä seiniä ylös. Tää on niinku
meidän suhde maailmaan about tiedallaan tässä. Et mulla on nyt täällä just, kun mä oon aiemmin hakannut täältä noita puita, niin tästä hyvin selkeästi näkee, että kun täällä meidän pelissäkin katsotaan, niin näitä puita ei tunnu olevan kovin tiheästi, mutta niitä on kuitenkin näin tiheästi. Sitten tässä viereisessä miniviidakolla, niin niitä on kuitenkin näin vähän, että jos on täältä hakkaan puita, tosta ottaa 5, niin siinä on jo aikamoinen pläntti auki. Niin mä nyt suoraan otin tänne. Niin tänään mä oon kasvatellut sitten puita sun muita, että oon ollut vähän suojamassa. Mä tykkään tosi paljon, että täällä niinku olisi joku Lahti, että jos olisi kauppapolitiikkaa tässä pelissä on just niitä pelkkiä laivoja, niin olisi hemmetin hyvä paikka tämmöinen sisävesisatama käytännössä, että tästä pääsisi sitten jatkaa tänne ja tässä saisi tehtyä kanavaa ja vedetty menemään tonne ja tonne niin Panaman kanava tosta ja täältä pääsee menemään Mississippiä pitkin. Meillekin tämä on niin kuin Great Lakes olisi tässä ja tässä sitten vaan Barentsin merelle. Ei kun mikä se on se? Se on joku Kanadan kulho mikä siellä on. En tiedä, että menee kyllä ihan oja aihe. Niin pääs näitä, jos olisi aina voi fantasioida, että mitä mahdollisuus voisi olla. Mutta siis johtaa tää kartta, missä näkee 3D:nä, näkee paikat. Se pystyt piilottaa mun mielestä vaan pelaaja. Että meillekin tällä hetkellä vielä 3 pelaaja paikalla täällä. Mutta sitä ei näy tällä kartalla. Ja sitten jos kaikki näkee nämä kaikki climbit, voit sitten just tarkistaa tästä, jos vaikka haluaisit rakentaa mahdollisimman lähellä jotakin ihan vaan oleksesi ikävä, niin sä voit tästä katsoa, että tää on jonkun climb ja tässä on blokki, näkyy tässä näin ja tästä vaan lasket 50. Ahaa, tähän mä saan rakentaa sitten. Joo, ei tosta sen enempää. Kun on tosissaan tähän rappukäytävään, mitä mä oon kanssa koettanut vittu usein sillä lentääkin. Oon koettanut tämmöstä rappukäytävää saada tähän tulemaan. En keksinyt yhtään, että miten mä tekisin tämmöisen alusta ottaa blokkeja, se vie niin paljon sisällä tilaa. Päädyin tämmöiseen kompromissiin, laitan trapdooria. Ne nyt tulee tuolta suhteellisen hyvin. Niitä puuttuu ehkä vielä joku, mitä mä sanoisin, 10 stackia yhteisönä trapdooria. Että on yli stackin kolikonen base kumminkin, niin niitä menee aika paljon. Mutta joita olisi niinku tarkoitus kaiken maailman huoneita saada tehtyä, niin että olisi niinku vähän niinku kaikkea mahdollista. Toki pitää miettiä mobcap-rajaa, kun täällä Serpolla saa olla tietyllä alueella vaan tietty määrä mobeja. Mutta taitaa olisi niinku kaiken maailman lehmiä ja kanoja ja villaa ja mitä tarvii. Villageria, Oida Farmia varmaan tonne ihan ylemmäksi, jos olisi sitten ton mobifarmin vielä noin siellä vitun jepa. Koska hostile mobeja ei lasketa siihen servun käppiin mukaan. Sitten on näitä kanssa koittanut vähän jatkaa. Viime episodissa taisi olla just tähän jatkoin tonne ja tonne. Että on vähän vaikeaa silleen miettiä, että miten nämä haluaisi menemään. Että mä oon niinku laittanut tälleen blokkeja alle, että osaan nämä pystyy. Mutta tääkin on niinku tämmöinen, missä mä en ole ihan varma, että toisaalta haluat tehdä tästä mitään leveätä, mutta toisaalta taas vähän vittumainen rupeaa nousemaan tuolta alaspäin. Tietenkin paljon helpommin mennä. Saatiin netherportaalikin, perkele vittu. Ai, melkein osuttiin puuhun. Tästä ei tiedä ikinä syntyykö se kana. Netherportaali tosissaan. Täällä näin. No voi vittu. Täällä näin netherportaali. Tästäkin tarvitset jatkaa. Se jatkuu vähän tonne vielä. Jaha, terve. Tässä on tosissaan laava. Meillä on laavaa lapulla suoraan. Mä halusin tänne alas jo valmiiksi. Sitten voi sitten mainita netheriittiä ja laittaa bigmenia ja sun muuta. Ja tästä voi jatkaa eteenpäin. Et jos joku haluaa linkittää netherportaalia tänne suuntaan. Siinä on. Älkää please tuhotko. Mä en ole rikinyt klaimaamaan. Mä olen köyhä siihen hommaan.
Nyt tää jatkuu ihan vaan tähän puuhun. En ole keksinyt, että se pitää jatkaa sitten joku tonne tai tonne. Ja mahdollisesti se voisi jatkaa suoraan tonne, että se tulisi niin semmoinen kierto. Mä en ole varma, että haluaisinko mä kuinka paljon tehdä näitä kiertoreittejä. Olisin toisaalta vähän kettumaista, jos haluaa mennä jonnekin, niin joutuu sitten kiertää käytännössä niinku kokonaisen U, että ei voi mennä niinku jos tuolta keskeltä vaikka haluaisi mennä tonne keskelle, jos ei siinä ole mitään kiertoreittiä, niin sitten pitäisi kiertää tälleen. Se on vähän perseestä. Pitää vähän miettiä niitä sitten kun tekee, että aika vapaalla kädellä mä oon niitä heitellyt kyllä. Sitten meillä on tosissaan tämmösiä täällä. Nää voi poistaa täältä. Mulla oli aiemmin tässä ovet, niitä karkas vielä 3 kertaa enemmän. En tiedä miten niitä nyttenkin vielä pääsee karkaamaan, mutta... On Soki Iron 3. Meillä on hyvä rivi villagereja täällä, jatkuvasti tulee lisää ja saa omankin käyttää vähän perunaa täältä, mutta ei ole niin helppoa kuljetella näitä. Mä oon siis ottanut aina veneeseen villageria, että on ensin rikkonut tästä niitä trapdooria heti veneeseen ja sitten oon ottanut siihen joku hyppää tai vähän tökkinyt sitä matkaa ja sitten tästä vaan veneille sen kanssa alakertaa asti. Tästä vetänyt reiän lattia ja sitten on päässyt tänne, että meillä nyt aika lailla alkaa olemaan villagereja täällä. Montako tuhatta villageria, onko sillä saanut joku reidi menossa? Siis vittu zombia, kuulostaa niin kauhean monelta. Ja täällä on nyt joka vähän niinku kolossa villageria. Että luultavasti just libraryita, niin emeraldeja varten, että tästä kirjaa varten ainakin. Että tekee jossain vaiheessa se kunnon koko se sugarcane farmi, että sitten riittää emeraldia tradettää, koska mä en jaksa alkaa parantelemaan näitä zombien kanssa ja sitten mahdollisesti myymään, että mulla itsellä on niin vähäinen tarve, että se ei haittaa, vaikka ne on normihinnat. En ajatellut kuolla niinku 5 kertaa päivässä. Siis on jotain vähän huono puoli, että välillä mennään tuonne sisään ja ottaa vähän damagia, mutta muuten hyvä. Kakkut on ollut hyvässä käytössä. Joo, mä ajattelin, että voitais keksiä valaistus tänne alakertaan, koska vähän alkaa tympimään tää torchivalaistus täällä, täytyy sen verran sanoa. Että tässä pitäisi olla niinku se paras paikka käytännössä tästä mestasta ja tää on aivan helvetin levällä. Et just niinku tää on se ongelma näistä rapidolissa. Se näyttää, että sulla on paljon enemmän tilaa, mutta käytännössä se vie tämän koko tilaa, että tätä vasta ei käytännössä voi laittaa yhtikäs mitään, mutta se näyttää paljon hienommalta. Vittu, turpa kiinni nyt vielä kerrat siellä. Noin, hyvä. Näillekin pitäisi ehkä jotakin tähän chestitilanteelle. Alkaa olla aika raakaa menoa. Joo, käydään tässä torilla hakee valoja ja katsotaan sitten eteenpäin. No, nyt ollaan saatu, tää on tuttua homma. Nyt ollaan saatu taas tätä valoja hankittua taas. Vittu, montako kertaa yhden kerran haettiin. Tämähän nyt näkyy tonne alakertaan, jos me laitetaan lattia, mitä mä ajattelin, että voisi laittaa. Mutta tällä alakerrassa täällä tilanne, että mä käytännössä viepään tämän verran, niin voidaan ihan hyvin laittaa tähän tyyliin ekstra katto. Että tätä voi sitten jatkaa, jos tällä kertaa, jos haluaa lisää vielä kerran jossain vaiheessa. Mutta joo, niin voidaan ihan huoletta sinänsä laittaa näihin lattiakohtiin. Mä en tiedä, miten mä en halua tässä. Toisaalta olisi ihan ok, niin kuin, että se olisi niin kuin näin. Mutta eikö sitä vaikuta aika paljolta? Etenkin niin kuin tässä kohtaa. Mutta toisaalta jos se olisi vaan siinä kohtaa, niin on mennyt vähän tätä lokeja meinaa mennyt niin paljon, että ei mitään rajaa. 7000 logia tähän mennessä hakattuna. Ja vähän jos tulee jatkuvasti noitakin vedeltyä. Nyt olisi kyllä kätevä, jos olisi siltaa. Mulla on siltaa, että sitä accessin saanko mä otan takaisin. Saan, aika nice. Koittaa nää ottaa pois. Että olisiko sitten, voi vittu. Toisaalta parempi, jos se olisi vaan niinku tossa, kun toi näytti liialta. Kun se olisi niinku yksinään, mutta jos se olisi vaan siinä, niin olisiko se ihan ok. Se olisi niinku näin. Joka kulmassa. Mihin tää on nyt jotenkin tänne asti, mitkä tässä on sitten light levelit. On se ihan tarpeeksi. Ei mua toisaalta haittaa, jos olisi vähän pimienkin paikkaa, että sitä voidaan lisätä. Mitä helvettiä tässä tapahtuu? Ei kunhan se on tässä. Mä jo ajattelin, että vittu ollaanko me just rakennettu tää ja kaikki on sitten vittu ihan väärissä mittakaavoissa, että vähän kyllä vituttais moinen.
Katsotaan miltä tää nyt näyttäisi. Nyt just toi chestien kanssa on kyllä vähän vaikea. Mä en tiedä yhtään miten noita laittaisi, kun on niin vähän tilaa täällä. Joo, on tässä ihan liian pimiä. Sitten jos lisäisi tänne joka kulmaan. Voi, mä oikeesti poistan ton vitu Goon-näppäimen kohta, kun jatkuvasti heittelen tavaraa sillä pois. Mutta näinhän ei voida sitten joka kerros tietenkään tehdä. Ei ole tilaa lähelläkään tarpeeksi. Tai että se voidaan tehdä, jos ajatella etukäteen. Silloin se toimii. Mutta ainakin näihin nykyisiin kerroksiin. Meillä on tää on soihduilla. Sitten on... Onks tää nyt sit se menokerros jo? Tääkin on soihduilla. Ja tossa on vielä yksi kerros päällä. Tohon kerrokseen ei ainakaan voida laittaa lattian, tässä on niin vähän tilaa. Sinänsä tähän... Niin kuin tähän niin sanottuun lähtökerrokseen, kun tähän me aina tullaan, kun meillä ei tosissaan maata pitkin pitäisi tulla, mitä ei katossakaan tuulet tulevaisuudessa reikää. Niin sinänsä tähän kyllä saataisiin lattia mahtumaan, koska tää villagerho niin jätettiin niin korkeaksi. Että se onnistus. Joo. Mä oon kyllä vieläkään tyytyväinen tähän. Siis niinku mobien osalta tää on niinku suojassa, mutta ei tää valaisus tunnu konskaan riittävältä. Tästä tuli se idea. Kaveri on laittanut kakkui tänne. Jos tänne laittais valot, niin auttaisiko se? Mutta näkyykö me täältä chestia alta sitten, mitä meidän suurmassa pitäisi olla? Ottaako tää valaisemaan? No joo, tämähän passaa meille. Ihan vitun jopa. Laitetaan tänne niin joka kulmaseen sitten. Mitä vittua? Hei, ei näin saa tehdä. Tuossa on pelkkiä läpä ja täällä on portalit läpi. Perkele. Triggeroi kyllä PT, SD, XD, EVV. Mikä vittu lienääkään se. Semmonen, että kaikki pitää olla tarkkaa. Ei sitä osaa oikein puhua. Hienoja sanoja, mitä herra käyttää. Joo, tää on kyllä vitun jepa. Musta tuntuu, että jätetään ainakin nyt näin. Sitten en ole ihan varma tästä. Kun mä haluaisin jotain luonnonvaloa tänne. Mutta ei sitä oikein saa tätä luonnonvaloa tosta ikkunoista. Mutta sitten taas ne toisaalta näyttää hyvältä nyt ulkopuolelta. Jos laskeudutaan nätisti tällä kertaa vaikkapa tähän puuhun. Täältä ei kyllä näe voi vittuakaan mennä alemmaksi. Noniin, tää on hyvä. Niin, tää näyttää läheltä, tosi tyhmältä. Ja se näyttää vielä tyhmemmältä, jos ei siellä oo näitä trapdooria edessä. Mikä on mun mielestä toisella puolella käytännössä, kun siellä ei ole tällä hetkellä lasia ollenkaan. Niin tää näyttää vielä 10 kertaa tyhmemmältä mun mielestä, kun ei tässä ole mitään. Yhtään mitään niin kuin edessä. Että tässä käytännössä, jos ei mulla olisi noita trapdooria, niin tässä käytännössä mitä se näyttäisi lasien kanssa pelkästään. Kun mulla ei ole sitä normihommaa, vaan mulla on Vanilla Twixistä laittu semmonen resurssipäkki. Että poistuu ne lasin, onko se vingetti vai mikä vittu lieneekään. Tai kyllä oikeastaan puhuminen lähde tänäänkään yhtään liikkeelle. Mut sit taas tosissaan kauempaa, tää mun mielestä näyttää ihan jepalta. Ei se vähän niinku rikkoi tää, kun se tää on muuten vähän helvetin tylsän näköinen, vaikka siellä laittaakin oksia, niin tässä on niin paljon tää logia. Niin toi näyttää ihan niinku jepalle. Se antaa niinku sitä syvyyttä, se on itse asiassa varmaan siinä se hommakin, että se antaa niinku syvyyttä eikä varsinaisesti liity siihen, että se on ikkuna. Mutta kun meillä ei oikein täältä sisältä ole varaa antaa paljon tota syvyyttä, että... tää on kyllä nice, mä tykkään kyllä, että tulee vähän auringolla tosta. Voisin koittaa leikkiä noitten rappusten kanssa ja lasien kanssa ja mä tuun sit ihan pian takaisin katsoa, että toimisiko. No niin, nyt ollaan saatu tänne vähän järkevämpää tavaraa paikalle. Ainakin omasta mielestä näyttää paljon paremmalta näin, eli ne ei missään vaiheessa käy niinku aivan ympäri, vaan niinku osoittaa vastakkain nyt. Että tuossa niinku takana edelleen toi lasi. Täällä näin käydään just katsomaan, se näyttää ulkoa, mutta sisältö näyttää omasta mielestä ihan jepalta. Varsinkin verrattuna siihen aiempaan. Mikä ei todellakaan hivellyt silmiä. Eli edelleen näyttää tietenkin täältä aika lailla samalta. Täältäkin suurin piirtein vähän vaikea
Siis muutenkinhan mehän ei olla tällä korkeudella oikeastaan missään vaiheessa. Me ollaan aina niinku näitten päällä. Täällä ei tarkoituskaan kävellä lattialla, eli sinänsä se ei ole niin tarkkaa oo. Ei kai tässä sitten muuta tällä kertaa, että saatiin beissiä vähän pystyy seiniä eteenpäin ja tälleen, että seuraavalla kerralla laittaa siihen tattiin jonkun lakin päälle. Se olisi ihan jepaa ja koittaa vähän miettiä, että mitä oksia keksiskään kehitellä siihen mitä mallia. Puuta ne pois totta kai hakata etukäteen, että ehkä sitä tarvii näyttää aina ensi kerralla, että ihan aika selvää ole, että sitä puta perkele bolivialainen puuta joutuu hankkimaan aivan järjettömiä määriä. Mutta siis tää on niinku by the way meidän spawni. Ihan vitun siisti paikka täytyy myöntää. Mut joo, ensi kertaa. Se on moi!